No niin, eli moro vaan taas kaikille. Sitähän oltais tällä kertaa taas täällä tallilla pikku asennushommissa. Eli ne alkaa kelit olla sen verran lämpimiä ja tiet sulia ja kuivia, että alkas olla aika vaihtaa nuo kesäiset alle. Ja mullahan on täällä ollut jemmassa nämä näin 2.11-sessakin alla olleet kiinantinat, ja niissä on vielä renkaissa ihan kohtuu hyvin pintaa, niin eiköhän me lätkästä ne tässä alle. Tällä hetkellähän tässä väyrysessä on tämmöiset aika kämäiset Falkenin nastat tämmöisillä ihan perus alumiinivanteilla. Siellähän meillä olisi vielä pari näistä keskilätkistä. Toiset kaksi on muistaakseni paikoillaan, ja sitten on nuo lyhyemmät pultit, mitkä pitäisi passata noiden alle tulevien vanteiden kanssa. Ja sitten on tietenkin asennusjuomaa. Mutta joo, ajattelin tekasta tämmösen ihan lyhyen video, että nähdään vähän minkä näköinen tästä oikein tulee, kun vaihtaa tommoset pikkasen hienommat vanteet alle. En oo itekään tätä kertaakaan nuilla livenä nähnyt, niin ihan hauska. Näkyy vähän repsottavan tuokin. Noin, se olisi ensimmäinen kiekko jo irti, ja katsotaanpa, jarrut on ihan hyvässä kunnossa. Näkyy olevan melkein uudet palatkin. Joo. Eipä siinä. Kaikki näyttäisi olevan suurin piirtein kunnossa, niin eiköhän me kokeilla tuota uutta vannetta heittää sinne tilalle. Joo, rupesin vielä tsekkaamaan, että paljonko sitä kierrettä nyt jääpi näkyviin, kun siellä on pultti paikallaan. Kyllä sitä justiinsa sopivasti näyttäisi jäävän tommonen pari senttiä. Niin toivotaan, että se on sopivan mittainen. Ei se ainakaan liian pitkä pitäisi tänne olla. Joo. Eiköhän me nostella se tuohon paikoilleen, ja mullahan olisi olemassa ne vanteenasennuspuikot väyrysen kierteellä, mutta enpä muistanut ottaa mukaan. Joo, siellä olisi eka paikoillaan, ja kokeillaanpa vielä, että saapiko tuon keskilätkeen sopimaan. Joo, ei se sinne kyllä kovin vahvasti asetu, mutta saa nähdä, jos siihen keksii jonkun semmoisen varmistuksen, että ei lähde lentoon. Olisihan tuo nyt vähän se hienompi ollut. Tai yksi on, että laittaisi vaikka 5 mm spacerit, jos niitä jostain löytäisi. On niitä jossain itselläkin jemmassa. Mutta joo, mä luulen, että mä ilman kuvaamista heitän nuo loputkin paikoille, ja katsellaan sitten, kun lasketaan auto alas, että miltä se oikein rupeaa näyttämään. No niin, sielläpä olisi nyt kesävanteet ympäriinsä alla, ja
Siinä oli vaan semmonen homma, että näissä on aika hilkulla tuo ET sen kanssa, että ottaako tuonne jarrussa tullaan kiinni, mutta kylläpä ne näyttäisi ainakin pyörivää. Tuo ääni mahtaa tulla, ja onko se jarrukilpi jotenkin vääntynyt sinne ja siellä hankaa johonkin, mutta tämmönen tilanne täällä. On se lähellä, mutta jos auton laskis alas ja katsois, että mitä silloin tapahtuu, pyöriikö ollenkaan. No joo, nyttenpä se olisi laskettu maahan ja kyllä heti huomaa, että on vähän matalempi, eli pienempi on renkaitten halkaisija nyt ei. Ja. Kyllähän tuo aavistuksen paremmalta näyttääkin. Toki ne jää vähän tuonne kaariin kyllä sukeltelemaan, mutta nehän olis nuo 5 mm spacerit aika helppo ratkaisu ja lääke siihen. Ainakin osittain. Pitää katsoa, jos semmoset tulis tilailtua. Eiköhän me vielä kokeilla, että liikkuuko se ilman ylimääräisiä ääniä. Vois vaikka pihalla vielä ottaa pientä pätkää. No joo, sehän on renkaiden vaihdosta jo tovi vierähtänyt, mutta otetaanpa nyt tämä pikku valköroundi, niin kuin tuossa taisin lupailla. Likainen auto, mutta eipä mitään. Joo, tänne eteen ei tosiaan keskilätkät mahtunut noiden laakerikuppien takia, niin tulikin jo tuossa tilailtua Kiinan mailta tuommoista spaceriä 3 ja 5 mm, niin eiköhän nekin sitten saada kiinni. Ja samalla tilasin muuten noihin pultteihin semmoset mustat muovikuvut, niin ei nuo ruosteet tuolta niin pahasti paista silmään. Semmosta. Vai eiköhän se tämä video alkaisi olla tässä. Jätähän peukkua videolle ja kanava tuolta tilaukseen ja me nähdään jälleen seuraavan videon merkeissä. Se on moro!